Ja tervetuloa uuden videon pariin. Täällähän sitä taas ollaan pyhäaamuna aikaisin tallissa ja pientä puuhastelua tiedossa. Katsotaan mitä tälle videolle nyt saadaan sitten aikaiseksi. Tuossa on paljon tullut kysymyksiä noista autokustannuksista, niin ehkä nyt vaihdetaan sitten muutama sana siitäkin sitten. Ja sittenhän mä lupasin, että mä en mitään asentele tähän autoon, koska tässä on jo kaikki, mutta täällähän minulla on lisävalopaneeli tuohon eteen. En nyt sinänsä meinaa varmasti mitään koko videoa tästä väsätä, koska mähän on näitä jo niin paljon näitä valoja asennellut ja videoa siitä, mutta laitetaan tää kiinni. Sitten on muutamia kaikki pikkuhommia, mitä pitää muun muassa tähän oveen pitää kiinnittää se hälyttimen vastakappale, kun mä oon sen ajaksin tähän taas laittanut, mikä oli siinä vanhaskin. Näin, ja niistä auton kuluista ja kustannuksista. Ja sitten talvirenkaista, katsotaan niitäkin kohta tuossa sitten, jos keritään, tai keritäänhän me. Ja sitten mulla on tässäkin vielä yksi sokkipaketti tullut, niin mitä täällä sitten on. Joo, mutta toi motonetti aukeaa tunnin päästä. Mun pitää lähteä hakemaan sieltä se rele, mulla ei sitä meinaa oo, niin katsotaan. Tosiaan tähän keulalle tarkoitus laittaa toi valo, ja tämä on sitten tollanen, mikäs tää nyt on, Laser Glide, mikä malli tää nyt on, Glide, en tiedä mikä malli tää, eihän tässä ole missään sanottukaan. Laser Glide Elite, pitäisi olla ihan laatuvehje, ja tosiaan samaa mihin siihen vanhaankin, niin tämä tulee tähän alle, on näppärä ja siisti, helposti saa sitten kiinni sen tuohon noin, koska oikeasti nämä normivalot tässä, niin nämä ei ole kyllä maailman parhaat, ja sitten noissa aikaisemminkin tottu, että näki niin nelostia päästä päähän, niin valitettavasti näillä pelkillä auton omilla pitkillä, niin kyllä tulee ikävä paskas kelis pimeällä. Se valo on kyllä yksi turvallisuuden kannalta, että näkee pitkälle, niin mun mielestä yksi tärkeimpiä juttuja renkaiden ohella. Katsotaan ne renkaatkin tossa, mitä mieltä ootte. Ei ehkä maailman fiksuimmat, mutta katsotaan kohta. Mutta mä vaan nyt on konepellin, ja tosiaan ei ole tarkoitus, että täällä on niin ahtaat tilat, niinkö muistatte, mutta tuolta näkyy toi kulmassa tuolla ihan sinisen johdon vieressä näkyy noin valojen piuhat, niin mun pitää itsekin katsoa se mun vanha video, mihin tähän samaan siihen 680 asensin ton, niin se menee kyllä helposti näppärästi tuohon, ja voitte katsoa sen sieltä, niin se menee ihan näin, mutta en muista onko siitä sanonut aikaisemminkin, mutta kyllä on niin perse tänne lisätä. No tossa on öljy, no sitä nyt ei oikeastaan tarvitse lisätä oikeastaan paljonkaan, mutta sitten tuolla takana on toi lasinpesuneste, niin kyllä pakko olla saan puutarhalle kun palaa, että sen saa tonne niin fiksusti, ettei ole kaikki tuo konehuoneessa. Siellä tosiaan 2-litrainen Mersun dieseli jauhaa, mutta nyt mä ryöstän tuolta sen herätteen, eli silleen, että nämä mä nyt kytken silleen toivon mukaan, eli että pitkistä kun auton pitkät syttyy, niin toikin pitkä syttyy en erillisellä katkaisimella ehkä, ja tästä niin kuin tosiaan sanoinkin, niin pitäisi saada se heräte helposti, ja sitten vaan tuosta 12 V:stä virtaiselle releille ja lampulle, ja sitten toi maahan toinen pää. Niin näin, mutta katsotaan, ryöstetään toi virta nyt ja ihmetellään, sitten lähdetään käymään siellä motonetilla. No noin, näinhän se taas löytyi se johto. Tossahan en tiedä, katsotaan kohta vähän paremmin, virittelin ne tosta niin kuivana eka.
ettei suoraan aleta kytkeä, koska jos käy jotain, ja itse asiassa mä löysin ton relenkin. Mulla olikin tuolla laatikossa rele, niin ei tarvinnut lähteä käymään motonetissa, mutta harmaa johto. Tässäkin se oli, mutta se oli 9, pinni 9. Elikkä se on 9. Ei varmaan nyt näy, mutta harmaa valkoinen 9 pinniä. Tosiaan toi rele, virta tonne, lamppu on tuolla, niin nyt se vörkkii sitten pitkistä, niin ei muuta kuin toi pannaan nippuun. Turha sitä on kuvata tossa noin, niin katsotaan valmis lopputulos. Tää onneksi tässä vähän, Sprinterissähän se erilliskatkaisemalla, kun se on se kanväylä, niin se ei tälleen onnistu, mutta tässä se onnistuu. Hyvä juttu. Ei niin pientä hommaa, ettei haavaa sormeen saakeli. Piti käydä hakemaan välissä laastari, mutta katsotaan nyt ylettyykö nää. Tää nyt meni kohtuudella, niin ei tarvitko kiristää pultit. Joo, tässähän kerkesi päiväkin vaihtuu. Mä en turannut sitten loppuun, silloin jäi pikkasen näiden johtojen nippusiteillä vetämistä ja tuohon virtaan toi kytkentä, mutta jatketaan tänään nyt näitä hommia tässä. Siistin nyt heti ton noin ja tämähän olisi nyt laitettu. Eli tuossa toi Clyde nyt sitten istuskelee nokalla. 10 senttiä tätä väliä on niin ahas tää kyllä, että ei kateeksi käy huoltohenkilöstöä, mutta eikä sitä, että tonne kun täytetään perkuta tien päällä lasinpesunestettä, niin puolet on kyllä tuolla Huitsin Nevadassa, mutta siihen pitää olla sitten putkilo. Putkilo mulla on tossa noin. Itse asiassa toi pitää musta ottaa auton mukaan tällainen viritelmä, mikä mulla oli jo tuossa edellisessäkin, että tänkö törkkäsee tonne ja tosta kaataa, niin on pikkasen helpompi. Mutta mullahan on tossa siis renkaat. Katsotaan ne, mä vetäsen tossa nyt kahvit, katsotaan välikahvit. Niin siinä onkin sitten, saatte kertoa mielipiteenne. Meinaa vanteista. Ei ole ihan ehkä tavanomainen ratkaisu, mutta juodaan kahvit ja katsotaan mitä tuolta paljastuu. Joo, juodaan tässä kahvit. Mikäs se on tässä juodessa kahvia kyllä? Tällä kokemuksella on ollut kyllä tyytyväinen. Katsotaan sitten kun ollaan jumissa ekan kerran jossain. Mutta mäpäs ennen kuin nauratte mun rengaskuvioille, niin mä laitankin nämä hälyttimet, tämän ajaksi hälyttimen. Mulla jäi tuohon oveen laittamatta kiinni se, niin tuohon asuosa oveen tää ovi, toinen pää mulla on kiinni, mutta ei tätä toista päätä, niin saa senkin. Kuskiovessahan mulla se onkin jo kiinni ja sitten mä muuten viritän tuohon ylös sen kameran, millä me ollaan vähän niin kuin katsottu, jos Luna jää tänne autoon, että mitä se täällä touhuu. Ja näistä nyt en tiedä, mitä mieltä olette näistä hälytysjärjestelyistä. Ehkä se estää, ehkä ei, ehkä menee seuraavaan autoon, mutta ehkä sitä on sellaista enemmän sitä mielen rauhaa itselle siinä sitten, että oot kaupungilla ja joku tyhjentää sun autoa, niin voit sitten katsella kamerasta, kun autoa pengotaan ja ihmetellään. Tai sitten tietenkin näet, tai hälyttää sitten heti, jos joku tulee ovesta autoa sisään, niin voit sieltä sitten 15 kilometrin päästä kiroilla ja heittää vaikka hanskat tiskiin ja lähteä rivoliin ryyppäämään. No ei, on näistä, mielen rauha näistä on ehkä se isoin homma, mutta mä juon tämän kahvin nyt loppuun ja viritän tosiaan nää tosta noin. Ja ai niin, ja toi koelautakamerakin piti virittää tuohon, tai siis se piuha, koska toi on, onko toi nyt 4 vuotta ainakin vanha, niin siinä ei kestä akku yhtään, se vaatii saman tien piuhaa, niin mä viritän sen USB-piuhan tonne koelautaan vähän silleen piiloon, niin sitten voidaan nauraa tuolle mun rengassydämille. Noin, tossa oli se, minkä mä olin jo laittanut. Nyt on toi
Se on hiuksen hienosti menee ovi kiinni. Ja tossa on nyt toi. Hyvin istu tohon. Toi häly. Jes, nyt ois kamerat laitettu, hälyttimet oveen laitettu. Täältä sisältä kaikki veivattu, mitä nyt tarvii. Toi lämpöpeite tonne jalkoihin, taukopeite. Joo, niin tässä lounaaks talliruokaa, knorpasta bolognese. Tää on hyvä ja nopea, kun lämmittää kaasuhelalla veden ja pistä se tän ääntä kohdin, niin sittenhän se on siinä. Mutta hyvin sain piilotettua tuolta koelaudasta noin johdotkin. Se kamerahan on nyt tossa noin koelaudalla, mutta sehän tulee tonne ylös, mutta tosta saa hyvin noin paneelit noihan tarralla kiinni. Kaikki johdot meni sieltä tuolta reunasta ja nyt ei näy sitten. Ei näy nyt sitten noi piuhat. Joo, mutta mä vetäsen tän tässä nyt lounaaksi. Ja sitten vihdoinkin mennään naureskelemaan noille mun rengasvalinnoille. Sitten tää pikkasen järkkää takatallis on ihan kaos. Muovilla. Tää on Nyt tuli muuten ensimmäinen miinus, mikä siihen edellisessä, tai no varmaan monta muutakin miinusta sen nelivedon lisäksi, niin siinä vanhassahan oli hyllyt takatallissa ja kaikki pikkuroina sinne, mutta tässä ei ole minkäännäköisiä hyllyjä, niin muovilaatikoilla ja mulla on vanha joku mikä saakelin verkkokorihomma, niin sinne kaiken näköistä pikkurääsää sitä kuitenkin tarvii. Ai niin, avataan sitten tuossa yksi pakettikin, mikä tuli Saksasta. Joo, mutta mennään katsotaan noin renkaat nyt, niin pääsette ihmettelemään, että oliko hyvä valinta. Katsotaan tästä kuinka avata tällä veitsellä, ettei viillä heti sitten. Hyvät renkaathan nämä on. Nämä on siis hakkapelitat. Nokia hakkapelitta 10. Katsotaan mitkä näissä on leimat. Missä vittu? No 31-20. On nää jo. Nämä on 104 vuotta vanhat. Ilman sai halvalla. 2 rengasta lähti käytännössä 1 hinnalla. Mutta kyllä näillä nyt on nämä nyt uudet, niin näillä menee. Mutta hauskintahan tässä tosiaan on se, kun mä oon tällainen vähän pihi, meinasin sanoa se J-alkava sana, JU-sana, mutta ehkä ei käytetä sitä. Pihi näissä, niin sittenhän mulla oli ennestään ne 4 rengasta, mitkä on tätä samaa Nokia hakkapelittää, mutta niitä vanteitahan ei saanut halvalla mistään, mitkä niissä on. Niin tättädää, onko pihöydellä rajaa? Näissähän on mustat alumiinivanteet. Nää sai meinaa edukkaasti siihen. Niin nyt on sitten silleen, että on 6 pyörää, 6 vannesta, 6 rengasta. Renkaat on kaikki samoja, tosin niillä edellisillä on se 3 talvea ajettu. Nekin taitaa olla aika samaa leimaa, ne on tuossa ylhäällä, mä eikö lähteä katsomaan. Niin mutta mulla on 4 plus 2 vannetta, eli 4 harmaata alumiinivannetta ja 2 mustaa vannetta. Laita kommenttia tai mitä mieltä oot, miten nämä kannattaa nähdä. Ittenikin hävettää, joko lähtee ajamaan näillä, mutta laita kommenttia, laittaisitko tähän alle vai et. Ehkä se piheys iskee väärässä paikassa kohta, kun jutellaan noista muista kustannuksista, niin ehkä ne ei olisi nyt tuntunut tässä miltään, mutta näillä nyt mennään. Joo, niin
itse meinasin sillä, että mä laitan ne 4 tonne taakse. Siellä on kuitenkin telit, niin ne harmaat, tai siis hopeaväriset alumiinivanteet on tuolla takana ja sitten nämä mustat uudet nastat on tuossa edessä. Nythän tässä on mustat vanteet tällä hetkellä, mutta pohjoisen reissuja, jos me sinne Lofoteillekin lähdetään, niin kyllä mä nämä nastat laitan, en lähde kitkoilla. Kitkathan tässä on nyt alla. Mutta laita kommenttiin, onko ihan idiootin näköinen. Mä en nyt ala näitä vaihtaa, että katsotaan se vaihto sitten. Varmaan joulunpyhien jälkeen tai joulunpyhinä vaihtelen ne tossa. Pitäisi olla aika piece of cake vaihtaa, kun tunkkaa. Auto omilla tunkeilla nostaa hydrauli ylös vaan ja renkaat ylös ja 6 rengasta. Se pitäisi olla minuutin juttu, mutta jännityksellä odotetaan minkä näköinen onko ne eri sarjaa sitten, eri väriset vanteet. Joo, mutta renkaat on siis samat. Että tällainen saatte nauraa sitten miltä näyttää. Mustat ja hopeat. Mutta katsotaan toi Saksan paketti, mitä sieltä tuli. Ei, perkele, kattaa selkää. Joo, tällainen tuli Saksasta ja nyt näppärimmät jo arvaa, kun tässä lukee sokki, että mitä täällä on. En tiedä itsekään, että en ole avannut. Toivottavasti on ne mitä tilasi. Eli tuohon vessan kasettiin tuuletusputken luukut. Eli kun täällähän on, mennään katsoa täältä. Täällä on kaikkea paperia. Mutta, eli täällä on tämä kasetti, niin täällähän on se sokki-ilmanvaihto tossa noin. Niin mulla on varakasetit, niin nythän pitää sitten, niissä ei ole vaan näitä. Niin mun pitää laittaa nämä siihen varakasettiin, jotta niissäkin on sitten tämä ilmanvaihto sitten. Niin sen takia tilasin nämä kallista kumia tuolta noin Saksan maalta. Suomesta näitä ei mistään saanut tai sai silleen, näin jo heti, että varastosaldo 0, että ne tilaa ne Saksasta. Itsekin mulla ottaa välistä vaan provikat, niin ei, mutta 2 tärkeää, eli vaihtokasetin tiivisteet, että saa ton sokin toimimaan ja savut katolle, paskahjut katolle sitten. Se on mun mielestä kyllä yksi parhaimpia lisävarusteita toi imuri, että imee katolle noin hajut tuolta noin, niin ei tarvitse käyttää mitään hajusteita sitten. Mut mun pitää varmaan katsoa, mun mielestä pitää hommata, oliko liimalla vai menikö ihan ilman liimaa. No, katsotaan sitä, mutta harmittaa, että ne on niinkö 20 paiston, mutta onpahan sama ikää sitten kuin noi toiset, mutta onhan niissä, pintahan näissä on ihan helvetisti tietenkin kun on uudet hakkapelitat, niin kyllähän näillä nyt ajelee sitten, mutta jännittää kyllä itteenikin, että kuinka törkeänä. Toki nuo eturenkaat menee tonne, niin esimerkiksi tästä kun katsoo tonne, no okei, näkyy se tuossa nyt, mutta ne on aika syvällä tuolla, periaatteessa välttämättä ei näe, että nuo takarenkaat on sitten, on niin kuin, niissä on ne akseli, niin ne on paljon täällä enemmän ulkokuoressa, että näkee sitten, mutta ans kattoo sitten miltä näyttääkö noi tuohon änkäseen. Voi olla, että naurus on pitelemistä. Katsotaan sitä kasettihommaa nyt vielä. Joo, tosiaan tässä on tää, mutta eihän mulla ollutkaan. Oli 38 millistä, 32 millistä terää, mutta tähän vaatii 35 millisen terän. Tämän
kumitiivisteen tosta, reikä tosta tulee kumitiivistelle, tän laittaa tohon noin ja ton pursottaa siitä sitten sinne niinkö, en tiedä miksi sitä nyt kutsutaan sokaksi tai sellaiseksi, että se on varmasti tiivistä. Tähän ei tarvikaan liimaa. Mä luulin, että on niinkö liimahommia, mutta ei ole. Sen periaatteessa voisi laittaa tänne päätyykin, mutta tuossa se oli tässä ja sitten myös ohjeissa. Katsoin kerrankin ohjeet, niin siinäkin oli, no sen takia katsoin ohjeet, että ei tarvinnut mitata. Minkä kokoinen reikä, niin 3/5 reikä, niin, mutta tää jää nyt seuraavaa kertaa, kun ei ole sitä 3/5 poraa, enkä nyt lähde sen takia tuohon motonettiin kerkeetään seuraavalla kerrallakin porailla. Sitten mennään tallin kimppuun, takatallin kimppuun, kamat järkkää. Joo, mutta tää on kyllä ärsyttävä, kun täällä ei ole hyllyjä, mutta kaikkea ei voi saada, onpas pimeetä. Joo, mutta aikamoinen sotku on tonne, kun saunateltat, pyörät, kaikki, mutta tilahan tässä on ihan helvetisti, että ei tarvitse, mutta mä otan nyt noin laatikot tuolta pois, haen sen noille pikkutavaroille sen pienen hyllyn ja sitten katsotaan. Vesitäyttö on tuolla puolella autoa, kuskin puolella, niin ne saa olla vesihuoltoon liittyvät kamat siellä ja muuten täällä fillarit mahtuu tuohon reunaan ja tässä on tällainen vielä, että tämä sänkyhän menee sitten, se on nyt ala-asennossa, tuo nousee tuon 20 senttiä ylös, eli tästä tulee korkeampi vielä, että tossahan on toi katkaisija, millä se sängyn korkeutta saa säätää ja 450 kiloahan tänne saa tavaraa lastata, mutta etupäähän kevenee entisestään, mutta on sitä kaiken näköistä. Otetaan noin nyt tuolta autoon ne lumiketjut. Nythän ne on helppo tuohon renkaisiin, kyllä mä tiedän, että ne menee noihin. Oi. Noniin, nyt mahtuu paremmin. Mulla on 3 tällaista laatikkoa, yhdessä on retkeilytavarat, yhdessä on autotunkit, hinaus, mitä nyt toi ja renkaan paikkausta ja muuta. Ja yhdessä on sitten, täällä on nyt markiisin kamoja ja jotain pihakamoja ja muuta. Vesi, sähkö, laatikko kengille tai ulkotuolle ja niin tähän mahtuu nyt hyvin fillarit, saunat, kaikki mahtuu nyt helvetin hyvin, pihakalusteet. Ei tee edes tiukkaakaan. Tonne allekin laitoin lumiketjut ja muut laitoin tonne alle ja sähköt. Pienet työkalut mitä tarvii ja periaatteessa ne varakempsatkin menee tonne alle. Joo, nythän täällä mahtuu vaikka tanssit pitää. Saita järkättyä, niin ei tee tiukkaakaan. Ja ylimääräiset romut pois. Joo, mutta kello on sen verta, että nyt on kahvien vuoro, siirrytään tuonne sisälle ja puhutaan sitten vähän kuluista ja kustannuksista. Sehän kiinnostaa aina kaikkea. Näin se vaan päivä meneekö touhua. Joo. Mutta eihän tässä nyt sinänsä, mä laitoin nuo turvahommat tähän laitoin. Ja sitten no kamoja kyytiin ja sitten eihän tähän nyt oikeastaan mitään niin muuta tarvinnut ostaa. No mitä ostin tähän kustannuksista kun piti puhumaan, niin no se hymerihän jäi sinne liikkeeseen. Siellähän se on myynnissä, voitte käydä ihmettelee. Niin kyllähän se näin on, että siitä nyt ei ihan sitä saanut mitä halusi, että pikkasta yli satkun joutui laittaa vielä välirahaa tähän näin. Eli tästähän tulee sitten saa reilusti yli 200 kiloa hinnaksi tälle autolle. No onneksi sitten
oli siellä tällainen korkokampanja, että en ole lotossa, ei olla voitettu, että ihan sitä välirahoa ja sitä niin ihan rahoituksella ja maksellaan sitä pois, mutta siinähän olikin, en olisi ostanutkaan, jos se olisi ollut se korkokampanja, eli kulut, korko ja kaikki 0, niin sitten ei sille tule sitä pääomakulua, siis korolle korkoa, koska nehän on kalliita. Mutta maksaahan tätä pitää joka kuukausi 1 000 euroa, mutta menisi se raha-autoa kuitenkin, että meillä on se yksi auto, se on jo sen verran vanhempi malli, vaikka nyt ikäloppu olekaan, että siitä ei nyt ole sinänsä mitään pääomakuluja muuta kuin dieselvero ja dieseliä tankkiin. Ja toista autoa, mullakaan ei ole autoa, millä kuljen julkisilla töihin ja fillarilla, niin että jos siinä nyt maksaisi sitten 2 henkilöautonkin pääomakuluja ja lyhennyksiä, niin käytännössä oltaisiin aika samassa, mitä tästä nyt sitten maksaa pääomakulua, lyhennystä ja toivotaan, että se sitten riittää, ehkä myytä joskus. Sillähän tämän rahoittaa, kun kulkee itse julkisilla sitten töihin eikä osta henkilöautoa itselle ja syö punalappuja ja ei muutenkaan tuhlaa mihinkään turhuuksiin rahoja. Joo, tähän meni, mitäs sitten tosiaan, no käyttökuluja, no dieseliä tää vie sen reilu. Nyt mitä mä oon tällaista, ollaan tää 1000 kilsaa, kun me ollaan nyt ajettu, niin se on reilu 11 litraa 100, kun ajelee sellaista ihan muitten mukana, ettei himmaile yhtään. Ja sittenhän tässä on se tai se matkailuautovero, mikä tänä vuonnahan se ei ole oikeastaan yhtään mitään, eikä ensi vuonnakaan, mutta sitä se nousee sitten, että onko se tällä hetkellä tässä ehkä, jos pitäisi koko vuoden liikenteessä, niin se olisiko reilu tonni, en ole katsonut, kun mähän laitan tää aina seisontaa, tai olen aina laittanut kaikki autot seisontaa, jos se ajeta. Säästää ne veromaksut ja vakuutusmaksut, niin mutta olisiko se joku, jos pitäisi läpi vuoden vakuutuksessa, niin se kyllä mä laskeskelin, että se taitaa melkein sinne 2,5 tonnia mennä. 2 tonnia se uusi vero 2026, mutta eihän me ei pidetä sitten kuitenkaan tätä sitten niin siinä se käyttövoimavero, sillä nyt on merkitystä, että se dieselkulu siinä on suuri, pääomakulu tietenkin, sitten vakuutus, no sama juttu, kun ei pidä sitä jatkuvasti käytössä, niin siinäkin säästää, että olisiko tässä täyskasko ollut 1600 vuodessa, jos pitäisi läpi vuoden, ja siinä on lasivakuutus mukana, koska toi tuulilasi ja ajetaan talvella ja nastat, kivet, Suomentie, niin arvatkaa mitä toi tuulilasi maksaa. Joku sen mulle sanoi, kun tähän oli veivattu se uusi tehtaan piikkiin, koska siinä oli joku homma, niin tässä on nyt ihan uusi tuulilasi, niin 11 000 euroa kuulemma olisi listahinta. En tiedä maksaako niistä kukaan sitä. Ja joku joku mieskin mulle laittoi, että otan nyt ihmeessä seuraaja siis laittoi mulle, että otan nyt ihmeessä lasivaikutus, että hänkin puhuu, että 11 000. Eikö se niin liikkeessä puhu, että 9 tonnia ja hän puhuu, että 11 tonnia. Niin lasivakuutus 200 € omavastuulla, niin avot kyllä kannattaa. Niin se kasko ja sitten liikennevakuutus nyt ei maksakaan mitään, kun on täydet bonukset. Niin siinähän ne kulut tälle autolle on sitten, mitä ostin tähän muuta. Tosiaan noin 2 talvirengasta, no näette ne sitten. Tässähän on kyllä kitkat alla, mutta oli kyllä hyvät, kun käytiin tuolla reissulla, mutta on kai sen verran pappa, että pitää nastata tuolla ainakin, kun lähtee tuonne pohjoiseen. Ne nyt oli 3 hunttia, oliko ne 370 laitettuna ja kotiin toimitettuna, mutta sain ne siis halvalla vanteineen päivineen, mun mielestä halvalla mitä kyttäsi. Ja sitten ton lisävalon tonne eteen, se oli Black Friday-tarjouksena kanssa, olisiko ollut, uskallanko sanoa tänne ja katsoa, olisiko se ollut 300 € kotiin toimitettuna.
Joo, mutta mitään muuten olekaan sitten ostanut ja se on oikeasti hyvä valo, koska no tiedätte itsekö, jos pimeällä tai kun pimeällä ajaa paskaskelis märällä tiellä, niin kyllä se vaan on. Muutama 100 € niihin valoihin maksaa kyllä hermot ja itsensä takaisin, että se on ehkä paras panostus renkaiden ohella. Hyvien renkaiden ohella niin kunnon valot. Niin mitään muutahan tähän ei sitten tosiaan ne 2 rengasta ja toi lisävalo. Lisävalo, niin ne tuli sitten niin hankittua, koska muutenhan tässä on aika, tai siis on kattavat kaiken maailman varusteet. Ehkä jossain vaiheessa joku sieltä kyselikin, että tuleeko jotain kunnollista esittelyä ja muuta, niin varmaan ehkä jossain vaiheessa voisi jotain, katsotaanko kerkee, jos kerkee ja kun kerkee, niin laitella. Joo, mutta laittele kommenttia, jos on jotain mielessä ja mitäs mun piti vielä sanoa. Niin, tää video taitaa alkaa olla paketissa tässä. Seuraavalla videolla saatte sitten nauraa meikäläiselle. Katsotaan miltä tämä auto näyttää, kun mä heitän ne eri parivanteet. 6 rengasta, mistä 4 on tosiaan alumiinia ja 2 on sitten, tai siis kaikkihan on alumiinivanteita, mutta 2 on mustaa ja 4 on hopeita, niin katsotaan tilaanko sitten. En kyllä tilaa, se on ihan sama miltä se näyttää, kunhan halvalla sai. Joo, mutta kiitoksia kun katselit tällaisen tallivideon tässä näin ja ei muuta kuin se on moro seuraavaan videoon. Morjes!